tarhassa oli tänään taas se kiva hoitaja. Ilja ei edes huomannut, kun mä lähdin. Vitsi, kun olisi aina noin helppoa. Ei tarvitsisi tuntea mitään syyllisyyttä siitä, että jättää lapsensa. No ainahan sä voit jäädä kotiin hoitaa Iljaa, jos kerta tuntuu niin syylliseltä. No mitäs toi nyt tarkoitti? Ei mitään. No, sano vaan. Sä et tiedä, miltä syyllisyys tuntuu. No onneksi sä ootkin siinä alan asiantuntija. Kuinka kauan tää oikein vielä jatkuu? No anteeksi, jos mun on pikkasen vaikea sopeutua tähän mieshuoran rooliin. Voi helvetti. Puhu siitä sit mulle, äläkä vaan murjota yksinäs. Oisit halunnut mennä sinne vauvajuhliin? No ehkä se olisi ollut vähän outoa. Varsinkin kun mun ja Monikan välit on mitä on. Mitäs muuta sä oot touhunnut? Kävin shoppailemassa uusia alusvaatteita. No, saaks mä kuvan? Onks teillä siellä koulutuksessa tylsät kuvamateriaalit? Aavohaavat ja ruhjeet ei kauheesti piristä. Kuulostaa, että sulla on ankeeta siellä. Mä en muistanut, miten puuduttavaa koulun penkillä on. No mitäs lähit? Varsinkin niin hirveällä kiireellä. Kun mä tuun takas, niin mä hyvitän sen sulle. Paras olis. No ikävä sua. Niin mullakin sua. Mites se kuva, mistä oli äsken puhetta? No, ehkä sellainen pitää järjestää. Sä oot ihana. Niin säkin. No ei se vastaa vieläkään. Hei, se on ollut viime aikoina tosi väsynyt. Se on varmaan vaan mennyt ottaa päikkärit. Pitäis kummikin käydä saunat kattoo. Siellä mä oon sen viimeis nähnyt. No tuntikausia sitten. Eihän se nyt siellä enää voi olla.